Heippa hei! Tämän videon alussa ei välttämättä ole mustaa. Ei välttämättä. Saattaa olla. Mutta ei välttämättä. Mut niin. Tänään tulee taas tällainen. Mitä? Se koska mun laite? No, mutta eilen meillä oli tämä. Joten nyt meillä on tää Comet. Ja no, aloittaa pikin, mitä tää testaaminen. Testataan ensin konepelti. Tulee jälkiä. Entä sitten tästä näin? Tulee jälkiä. Tuohon ei tule jälkiä, paitsi että tähän tulee. Tuleeko tänne? Tulee. Aika hyvin tulee jälkiä. Samalla meni rikki koko. Ja sivuikkunat on. Etulasiin ei taida tulla. Sitten siinä saa. Tulee siihen pienten jälkeen siihenkin. Mut niin, otetaanpa uusi, kun rikottiin. Tuli ihanan keltainen. No. Aloitetaan tää auton testailu. Sori, tuli. Kädet ei kyllä osu juurikaan rattiin, toinen käsi ihan ilmassa. Otetaan tähän vaikka ensin tää sound check vai äänien testaus. Aika hyvältä kuulostaa, kun siltä, että pölyä moottorissa. Testataan miten kovaa tää muuten kuulostaa. Joo. Ensin pakitetaan. Niin muuten sanokaa ihmeessä, jos haluatte videon siitä, kun mä esittelen jos se kiinnostaa. Mitä nyt ajaa tää niin kovaa kuulostaa? Ja nyt 150 menee. Saadaanko 180? Ei saatu ihan 180, mutta hyvin tulee tätä pakittaa. Aika hyvin menee niinku pakettaessakin, mutta siis niinku kaikki tää niinku just niinku jos pitäisi tähän loppuun siis jotain sanoa, niin ensinnäkin nämä kaikki ihan täydelliset, niinku näitä saa melkein joka paikkaan näitä lyötyä näitä reikiä. Renkaat hajoaa. Ulko, tai siis sisäkuori, tosi hyvä. Ja äänet kaikki kulkee nopeeta. Kuten saattaa ajatellakin tällaista urheiluautosta. Mutta jos mun pitää antaa arvosana, niin siis sisäkuoresta lähtee ihan vähän pistettä kuitenkin. Joten 4,5/5, jos mun pitää sanoa. Mutta eipähän tässä enää. Mä otan nyt. Otetaanko. Nyt tää nyt on ihan rikki. Näyttää siltä, että tää on ammuttu jollain konekiväärillä. Joten mä otan tähän uuden auton. Käännytään tän. Pistetään tähän. No ei. Nyt tulee spoilereita. Mene sinä nyt muualle. Ei mun nyt tätä pitänyt ottaa.
toi on sitten ensi videon auto. Otetaan nyt tää kometti. Joten auton kokonaisarvosanahan oli, että 4,5/5. Joten no tähän loppuun nyt tulee tää tuttu tällainen ja loppusana, joten katsokaa loppuun. Sanotaanko vaikka, että tämän päivän loppusana voisi olla vaikka, että 4,5/5.